Tervehdys Inderes TV:n katsojat. Meillä on täällä Puuilon toimitusjohtaja Juha Saarela haastattelussa. Morjesta pöytään, Juha. Morjesta pöytään ja morjesta joulupöytään. Julkaisitte tosiaan aamulla Q3-raporttinne, niin kerrotko lyhyesti, miten teillä meni? Joo, Q3 meni suunnitellusti. Aika, no, yllätyksetön. Q3 oli osoitus siitä, että me elettiin hetki tällaisessa tilanteessa, missä koronaa ei ollut niin paljon näköisellä, ja osoitti myös Puuilon konseptin toimivuuden. Teillä myynnin kasvu oli meidän odotuksia helposti vahvempaa, 15%, ja samoin tämä vertailukelpoinen myynnin kasvu palautui yhden välikvartaalin jälkeen. Niin missä kategorioissa te erityisen hyvin onnistuitte, ja miten tämä Espoon uuden myymälän lanseeraus onnistui? No joo, hyvää myynnin kasvua tehtiin hyvin laajasti Puuilon perusvalikoiman tuotteilla. Siellä aivan tavalliset tällaiset meille tyypilliset tavarat, kevytpressut ja työhanskat ja työkalut ja rakentamisen tarvikkeet, niin toimi erittäin hyvin. Mitä taas Espooseen tulee, niin avaushan onnistui erittäin hyvin. Huolimatta siitä, että meillä ei ollut full attack päällä, eli meillä ei ollut ihan täys avajaismarkkinointi työkalupakki käytössä, johtuen tietysti tästä tilanteesta. Me rikottiin avajaisajan myyntiennätys ja siitäkin eteenpäin niin kaupankäynti on ollut vilkasta ja on mennyt täysin odotusten mukaisesti, eli on lähtenyt hyvin liikkeelle. Joo, vaikuttaa hyvältä muutenkin PK-seudun kannalta. Ehdottomasti tuo on hyvä osoitus siitä potentiaalista, mikä on, ja siitä, että miten Puuilon valikoimalla on kysyntää tässä, mutta erityisesti siitä, että meillä on liian vähän myymälöitä pääkaupunkiseudulla ja eteläisen Suomen alueella, eli potentiaalia kyllä on. Sitten myyntikate oli myös iloinen yllätys, vaikka on nämä globaalit rahtimarkkinaongelmat. Missä te onnistuitte näin hyvin, että minkä takia myyntikate oli näin hyvä, jos vertaa esimerkiksi verkkokauppa.comin ja Tokmannin raportteja, jotka on meillä myös seurannassa, niin heidän myyntikate jäi meidän odotuksista, koska kulutusvaihto-odot on avautunut kuluttajilla myös niin kuin palveluihin ja se on lisännyt tavarakaupassa kilpailua, niin miten te onnistuitte näin hyvin, että se myyntikate kasvoi noin selvästi? Joo, mä jakasin tämän kahteen osaan. Ensinnäkin meidän oma strategia, mikä on kerrottu, että mitä me tehdään siellä oman tuonnin tavaroiden, omamerkkien lisääminen meidän valikoimaan ja niiden, sen osuuden lisääminen meidän koko myynnistä, niin on tietysti eräs oikein hyvin tärkeä asia. Yksi sitten liittyen siihen, että me ollaan iso yhtiö ja iso ostaja, niin me pystytään myös saamaan parempia kaupallisia ehtoja ja tällä tavalla parantamaan myyntikatetta. Mutta sitten myöskin on meidän valikoiman erilaisuus, eli vähittäiskauppakin on toimiala, missä on paljon alakategorioita ja me ollaan halpakauppa, DIY-kauppa. Meidän valikoima on erilainen ja poikkeuksellinen ja niissä tavaroissa pystytään saamaan parempaa katetta. Sitten tämän kulurakennekin piti hyvin ja teidäthän tunnetaan tästä säästämisen kulttuurista, mikä on syvällä teidän DNAssa, niin kerrotko sijoittajille vähän esimerkkejä, että miten se näkyy teidän jokapäiväisessä toiminnassa tämä säästämisen kulttuuri? No se sirpaloituu meidän organisaatioissa, meidän liiketoimintafunktioissa aika laajasti. Me ollaan hyvin harkitsevaisia siinä, että minkälaisia kuluautomaatteja otetaan yhtiön, oli ne sitten järjestelmiä tai konsulttisopimuksia, mutta sanotaanko näin, että me hallinnoimme meidän hankkeita hyvin tarkasti, me pohdimme niiden ja tutkimme niiden vaikuttavuutta ja sitä, että mikä se lisäarvo meidän liiketoiminnalle ja erityisesti meidän asiakkaalle on. Sanottako näin, että keskitytään olennaiseen ja meidän tekeminen on tarkoituksenmukaista. Meillä on matala organisaatio ihan läpi yhtiön. Mitäs sitten Tokmanni, teidän kilpailija, lanseerasi just tällaisen kanta-asiakasohjelman parantaakseen asiakasymmärrystään. Voisiko teillä tällainen tulla kyseeseen vai mitä teillä on työkalupakissa, että ymmärrätte asiakasta aina yhä paremmin? Joo, me ymmärretään kyllä kanta-asiakasohjelman merkityksen asiakastiedon saamisen kannalta.
Tällä hetkellä me käytetään tietysti muita keinoja, mitä käytettävissä meillä on. Sitä dataa ymmärtääksemme edelleen paremmin ja paremmin meidän asiakkaiden tarpeita ja ostokäyttäytymistä. Toisaalta näkisin myös niin, että me ollaan tässä aika hyvin onnistuttu, koska meidän myynnin kasvu on osoitus myös siitä, että ilman kanta-asiakasjärjestelmää näin voidaan toimia. Me ei olla myöskään nähty tai saatu palautetta siitä, että asiakkaat tarvitsisivat erityistä ainakaan tällaista klassista kanta-asiakasjärjestelmää. Me halutaan myydä edullisesti, olla kannattava kauppayhtiö, ja tämä on myös ehkä osoitus tuohon aiempaan kysymykseen liittyen, että tai vastaus siihen, että me kyllä harkitaan todella tarkkaa sitä panos-tuotos-suhdetta. Mutta sanottakoon, että me pidetään kyllä silmät auki tässä asiassa, että tuleeko markkinoille jotain sellaista, joka meille sopisi, jotain erilaista kanta-asiakasjärjestelmää, joka erityisesti hyödyttäisi asiakkaita ja olisi ylläpitokustannuksiltaan meille sopiva. Hyvä. Sitten vikana kysymyksenä, jos mietitään tätä halpakaupan markkinaa ja vaikka teillä ei vielä myyntikatteessa näkynyt oikeastaan mitenkään tämä ostohinnoissa tapahtunut kustannusinflaatio tai globaalit merirahdit, niin miten sä ajattelet niin kuin ensi vuotta, että tuleeko halpakauppamarkkinallekin niin kuin tällaista kuluttajainflaatiota? Halpakauppaa on monenlaista ja jos katsotaan niin kuin Puuiloa ja meitä, niin me ollaan tehty aika paljon. Yhtäältä me lisäämme maahantuontia ja maahantuonnin kustannukset, merirahdit. Nämä tietysti on asioita, jotka vaikuttavat myös meihin, mutta näkisin asian näin, että meidän keskiostos on varsin matala ja myöskin valtaosa meidän tuotteita on myyntihinnaltaan matalia, joissa tämä hankintakustannusten nousu niin näkyy aika paljon vähemmän. Sitten meillä on aika vahvoja toimia käynnissä myöskin sen myyntikatteen puolustamiseksi, kuten tuossa on nähty ja kuten olemme tehneetkin ja kerrottu, että maahantuonnin voimakas kasvattaminen ja kauppaehtojen parantaminen. Toisaalta me ollaan kehitetty meidän prosessitehokkuutta. Tuossa meidän esityksessä ja julkkarissa on kerrottu myöskin esimerkiksi meidän laskuautomaation tarkastuksen käyttöönotosta. Eli myös näillä keinoin niin me pystytään huolehtimaan meidän kannattavuudesta. Eli nyt ei tarvitse vielä rynnätä ostoksille, että hinnat on korkeimmat ensi vuonna. Puuilo on edullinen kauppa myös jatkossa ja me ollaan myös huolehdittu tästä asiasta myös ensi vuotta ajatellen. Me voimakkaasti lisätään meidän maahantuontia, jotta voidaan myöskin myydä sitten edullisempia tavaroita meidän asiakkaille. Kiitos haastattelusta, Juha. Kiitos. Hyvää joulua.